Hello kaverit, Sebastian tässä. Mulla on tässä pian lähty töihin messukeskuksen puolelle, näkyy itse asiassa työpaikka tästä ikkunasta. Meillä on nyt viimeistä viikkoa menossa Chica Boom Tivoli Sarjolan kanssa yhdessä. Eli sunnuntaihin asti on vielä aikaa, jos sä olet pääkaupunkiseudulla ja ei ole mitään tekemistä, tai vaikka olisi tekemistä, niin järjestäpä aikaa ja tule katsomaan meidän esitystä. Siis aivan loistavia esiintyjiä meillä sirkuksessa. Siellä on joitain tuttuja tuolta sirkuksen vuosien varrelta käyneitä taiteilijoita. Ja sitten siellä on aivan uusia juttuja. Uusia juttuja, jotka todellakin yllättää. Ja tietenkin Tivoli-laitteita on vaikka miten paljon. Toi on valtava iso toi halli ja sinne on saatu aikamoinen määrä erilaisia laitteita. On pienille lapsille ja on isommille lapsille ja nuorille ja aikuisillekin löytyy sieltä kivaa nimittäin. Olen aika useana päivänä käynyt siellä laitteessa vähän pyörimässä. Eilen meidän näytöstä kävi katsomassa Timo Kulmakko. Eli Timo Taikuri aikanaan 80- ja 90-luvun TV-ohjelmista varmaan. Siitä jotkut hänet muistaa. Mutta Timo Kulmakko on monipuolinen taikuri ja aikamoinen taikurin vaikuttaja. Eli hän on paljon näissä taikureiden yhdistystoiminnassa mukana ja käynyt paljon tietenkin. Hänellä oli oma varieteen magiikka kiertue useamman vuoden, missä mäkin olin mukana siellä auttelemassa. Hän on tehnyt todella paljon suomalaisen taikuuden ja viihdemaailman eteen. Ja tietenkin Sirkus Finlandian juontajanakin tässä hommassa, mitä mä nyt teen, niin Timo on myös sitäkin hoitanut. Ja Timo kävi katsomassa. Hän kävi itse asiassa katsoon kaksi näytöstä peräkkäin. Ja sen jälkeen hän antoi arvion. Hän käveli ohi sitä ja nähti peukkua samalla, että toimii. Ja se tarkoittaa, että esitys on hyvä ja se toimii. Ja Timo toi mulle mukanaan tällaisen kirjan. Eli suuri suomalainen kuriositeettikirja. Fantastisia ihmisiä ja ilmiöitä arkielämän yläpuolelta. Tämä on hienosti sanottu, että arkielämän yläpuolelta, koska siihenhän viihdemaailma nojaa, että tapahtuu asioita, mitä ei kotona yleensä näe. Ja semmoisia asioita, mä oon tykännyt siitä sanonnasta, jonka mä joskus kuulin, että sirkustaiteilijat ovat tavallisia ihmisiä, jotka tekevät mahdottomia asioita. Ja niinhän se täytyy olla, jos he tekisivät ihan samoja asioita kuin kaikki muutkin, niin eihän kukaan silloin maksaisi sitä, että he pääsisivät näitä ihmisiä katsomaan. Eli nämä asiat pitää olla silloin arkielämän yläpuolelta. Ja kirja on tehneet Heikki Nevala ja Mika Rautanen. Heikki Nevala on tuttu taikuripiireistä, myös hän on taikureiden Jokerilehden päätoimittaja. Mä katson, että mä en ole tosiaan tätä kirjaa ehtinyt, koska mä eilen lähdin liikkeelle heti tuossa töiden jälkeen. Nyt palasin sitten tässä katselemaan tätä, niin mä aloin katsomaan Heikki Nevala. Täällä on esitelty näyttely, mutta tämä on aivan mahtavasti kuvitettu. Sen mä oon huomannut, että niin kuin jo heti ensi silmäyksellä, että kuvia riittää ja se on aina hyvä. Mika Rautanen on tietokirjailija, oikeuspsykiatrian erikoislääkäri. Eli hänellä on vähän erilainen tausta, mutta tässä kuvassa hän itse asiassa on vapautumassa pakkopaidasta. Eli mun pitää kyllä tutustua myös häneen, että kuka hän on. Mutta mä aloin tätä kirjaa tuossa selailemaan eilen siinä näytösten välillä ja nyt sitten tänä aamuna ja täällä oli valtava määrä näitä aiheita, mitä on käyty läpi. Eli tässä menee aikaa tätä lukea, mutta tosiaan täällä on paljon kuvia, mikä aina nopeuttaa sitä lukemista. Ja kuvat kertoo kyllä aivan valtavan paljon asioita justiin tuosta menneestä ajasta ja siitä, että miltä asiat on silloin näyttäneet. Että monessa kohtaa niin ne kuvat on tosi mielenkiintoisia. Teksti on tietenkin mielenkiintoinen, koska teksti taas kertoo faktoja, mutta kuvat ei valehtele, ne myös kertoo, että mitä on tapahtunut. Pauline Schmidt, loihtutaiteilijatar. Se on muuten hieno vanha suomenkielinen nimitys tämmöiselle taikurille, loihtutaiteilijatar. Sitten täällä on Urjala Voimanainen, on Oskar Wetzel, kuurotaikuri. Joo, hänellä on muuten nämä hienoja nämä tämmöiset aasialaishenkiset esiintymisasut, mitä hänellä on ollut, koska näistä tulee ihan mieleen nämä suuren maailman taikurit, Okitto ja tällaiset. Eli paljon on tuttuja nimiä. Mutta nähtävästi on uusiakin, Edwin Forsback, ilotulitustehtailija. Louis Moilanen, suuri suomalainen. Itse asiassa hänestä mä olen itsekin kirjoittanut tuohon amerikkalaisen White Tops-lehteen, mihin mä aina kirjoittaa artikkelia, niin yhdessä artikkelissa käsitteli häntä. Oscar Hildén, sirkusdirektööri. Me voi näitä kaikkia nyt käydä läpi. Täällä on Henri Kohne, ventriloquisti.
eli ventriloquisti, eli vatsasta puhuja. Ja onko tosiaan tuommoista nimitystäkin Suomessa käytetty? Täällä on siis paljon asioita uusia, mitä tästä voi oppia. Ja onpa hänellä muuten komean kokoiset nukeet. Todellakin. Joo, tämä kirja tosiaan pitää käydä nyt ihan kunnolla läpi. Ja tämä on varmasti semmoinen kirja, mitä voisi suositella kaikille, jotka on kiinnostuneet tämmöisestä viihdemaailmasta, Suomen viihdemaailmasta. Nyt muuten pitää tässä kohtaa mainita tämä kuvien tiedot-sivu. Niin tämä on ihan loistava. Mä en ole muissa kirjoissa törmännyt tämmöiseen. Eli esitellään aina aukeama ja kerrotaan, että ketä niissä kuvissa on ja mistä tämä kuva on peräisin. Niin tämähän on tuota noin oikeasti aivan tuota noin uskomaton juttu. Ja tarpeellinen juttu, koska jos jossain kirjan lopussa on semmoinen pieni kapea selostus jostain kuvista, niin et sä oikein sitä ala kovin selaile, jos sulle ihan erityistä, mutta tuo on ihan mielenkiintoinen lukea läpi tämän koko kirjan mukana, että mitä siellä on. Ai niin, hei vielä, tuo piti sanoa, tämän kanssa eilen yllätyin. Ior Bock. Ior Bockhan tunnettiin tämmöisenä, nyt on vaikea sanoa, mikä on semmoinen kunnioittava sana, mutta varmaan moni ajattelee, että mä huuhaan miehenä, joka kertoi asioita, mitkä ei välttämättä pitänyt paikkaansa. Mä en osaa sanoa, ehkä Ior Bock tietääkin paljon enemmän ja tuota noin, niin nyt mä aloin siis tuijottaa, että onko tämä kamera edes kuvaamassa. Mä kuvaan nimittäin mun puhelimella, koska mulle kameraa mukana on, siellä pyörii aika. Olispa se ollut tässä kohtaa noloa, joka se ehkä ehtinyt ottaa tämä uudelleen. Ior Bock, notkia lemminkäinen. Ja Ior Bockhan tosiaan tunnettiin sitten varsinkin sitten vanhoina aikoinaan vieläkään eli niin siitä, että hän etsi tätä lemminkäisen temppeliä. Se on ihan oma mielenkiintoinen juttu, että siihen kannattaa tutustua, jos et ole ennen kuullut. Ja aika moni kyllä varmasti on kuullut. Mutta tämä oli uutta, että Ior Bock on siis ilmeisesti esiintynyt tämmöisenä notkeusakrobaattina. Tästä hänen notkeudestaanhan tiedetään yksi semmoinen vähän semmoinen juttu. Jos sitä tässä kertoa, koska se ei löytyy niin monesta paikkaa, mutta nähtävästi hän on hyödyntänyt tätä notkeutta myös muuhunkin kuin näihin erikoisiin juttuihinsa. Hei, täällä on kahlekuninkaita, täällä on miekannielyitä, voimamiehiä, voi siellä oli Aimo Leika, surmaajajia, klooneja. Tää on aivan uskomattoman hieno kirja. Ja tää on siis semmonen kirja ja niinkö tää joo, jos olet tämmösen sirkusasioiden harrastaja ja kiinnostunut, niin tähän kannattaa ehdottomasti hommata. Ja kirjastoissakin on mahdollista, mun mielestä on mahdollista, että jos on joku kirja, mikä sä haluaisit ja teidän omassa kirjastossa ei ole, niin voi pyytää, että hommatkaa sinne Heikki Nevala ja Mika Rautasen suuri suomalainen kuriositeettikirja. Sillä joo, tää kirja on semmonen, minkä mä aion mennä kyllä kannesta kanteen ja aion tutkia tarkasti. Ja tekijöille oikein isot kiitokset. Tämä on mahtava teko.